Tarjotaan sen vaan parit sienet, niin sä ihan on tyytyväinen, niin sit lähdetään vaan menee. Eli joka menee ympäri, tulee ympärinsä. Tästä näin vaan, nyt laitetaan saman tien vaan, oi jumalauta, sehän kävi noin aika näppärästi. Kunnon heviletti Jeesuksen ja jätkät. Hitto mikä derpeisä tulee. Ja Animus Control System. Database. User manual for control information. No ei ole kyllä tarpeen tällä hetkellä. Voin kertoa se. mä luulin, että tää etsiolla pelaaminen olisi mennyt paussille ja meillä olisi tullut joku Desmond säätöjuttu, mutta ei näköjään tullutkaan, vaan tulikin tämmönen skippaus tänne kaupunkiin. Voitais oikeastaan ostella jotain, jos me saadaan. Aika hieno. Speed on nopeampi, deflekti on huonompi. Vittu joku hito Warhammeri. Itte, tuo maksaa aika paljon. Syyrialainen miekka. Duckeri, knife. Joo, tän mä haluan. Meneekään se niinku ton päälle ton. Vai onko se niinku eri ase? Throwing knife ja paljon ne maksaa. Täyteen vaan, vittu, nyt ruvetaan tuhlaa, mutta tuntuu tosi kummallista, että saa näin paljon rahaa. Ja vissiin kun jossain vaiheessa tarvii johonkin. Joo, eiköhän korjata, ei maksanut paljon. Sitten Leather Guard. Okei, tää on kyllä varmaan ostettava. Vaikka menee aika paljon rahaa, niin toi hyödyntää aika paljon. Ja sen takia se heltti tuli, kun meillä on nää hiton saappaat. Aivan. Not enough money. Sitten vielä tässä Balder. Mitä eroa näillä on? Joo, ostetaan sekin. No niin, nyt kaikki rahat meni, mutta ei se mitään. Onks me nyt niin kun... Korvaskohan se nyt täällä? Näköjään. Mä mietinkin, että on aika outoa, jos meillä on Dagger ja Knife. Koska niitten käytötarkoitus on vissiin aika samaan sorttiin. Itza joo! Mitä kuuluu? Sekin rimmas. And here he is, our campione Ezio. All hail Ezio! Joo, all hail! And why not? You've done us a great service, Nipote. With Vieri dead, La Toscana will grow quiet once more. Do you know what that means? Mitä se tarkoittaa? Si passa tutto il giorno a bere. E a puttane! What? It's true! Oi, no, oi, huoraa! Olin heti tarjolla, jäikään mielessä näköjään. Change of plans! Okei, okay, aletais kattoo. Miks mä aina painan sen diglinne tossa? He is Rodrigo Borgia. One of the most powerful men in all of Europe. And leader of the Templar. Eikö se ole Hitleri? Which makes him responsible for the murder of my father and brothers. Yes, and he will kill you too, given the chance. Okay. I must stand against him if I wish to be free. Minun pitää seisoa hänen edessä. Jännästi. Father's list will guide me. Where will you go next? Firenze. Francesco De Pazzi will share this fate of his son. A sensible next step. No doubt he intends evil for the city. Tämä pyöritään ympäri, kun tämä kävelee niin hitaasti. All right. That's enough grim talk for one night. I'll be in my study if you need me. Okay. Aha, ei se ollutkaan sen. Sen pidempi juttu. Pitääköhän mun mennä niinku täällä lukemaan se? Vai tuolla yläkerrassa? Aha, okay, speak. Look familiar? On their codex pages. Yes. Jahas. My father managed to find and translate a few before he... Here. Mikäs maailma tää on? This is not your father's work. Someone else has translated it. Leonardo da Vinci. Mennä se just sanoo. Do you see the way the words cross on one page? Joo, da Vinci, se on just mun kaveri, et kukaan ei tunne sitä. Aika mielenkiintoinen
aina itse tottunut, kun puhutaan Leonardo da Vincistä, niin wow, tai Nero, wow, mahtavaa, heti yhtäkkiä. Joo, mutta ei yksi mun kaveri ole niin kiinnittänyt mitään huomioon siihen. Aika hauskaa sinänsä. Altair, puhutaan ykkösen pääkaverista. What is it? What indeed? Solving that little mystery is exactly why we collected these pages. Then let me help. It's time I take on my father's work. All of it. I start with the page I took from Vieri. Okay. Leonardo would decode it for us. Bene. Return here when time permits, and we'll add it to the wall. Eli nyt lähdetään Ritz Villas Viewpoint. Hitto, mä oon käynyt siellä jo. Codit Space Location saa revealed map vai... Ahaa, elikkä ne on sellaisia merkintöjä. Päästäänkö me tästä? Päästiin täydellistä. Eli jo äsken ihan sekaisin, että missä me oltiin tuo. Miksi mun pitää mennä tänne, koska mä oon käynyt siellä jo. Ilmeisesti ei olisi kannattanut, koska pitää mennä nyt uudestaan. Ah no, käyhän toi näkee tolleenkin. Vittu, sinne vaan. Oi, oi, oi. Ai näkee, siellä on oikein tollanen questimerkintäjuttu. Näin se käy. Taas pitää kattoo. Täällähän ei ole vielä ennen oltu, hehe. Opas uusia maisemia. En tiedä, mikä tämä kaupunki on. Missä minä olen? Kuka minä olen? Joo. Collect Philosophical Codex Pages. Onko sitä heittää niinku täällä pitkin katuja vai? On. Mitä? Tai lähinnä niinku, et miks? Aha, päätettiin teleporttaa. Codex Page 1. Sitten siellä on seuraava. Niitä näkyy itse asiassa kaupungillakin, missä me äsken käytiin. Olikohan ne noit samoin merkkejä? Saattu hyvinkin olla. Ai, saman tien ruvettiin käärii uusia kyhnyä, kun vanhat tuhlattiin. Ja toivottavasti tää ei oo katolla. Tai pitää kiipeillä. Mut en halua kiipeillä. Onhan tämä sitten Assassin's Creed. Ah, kyhnyboksi. Joo, se oli tossa. Noin. Ei, en mä nyt halua tähän. Alas! Mitähän nää pöntöt on olevina? Täällä on arvokkaita juttuja yhtäkkiä. Ja sitten seuraava on ihan varmaan täällä. Täh? Missä helvetissä? Että kun lagaa ihan käsittämättömästi toi kartta jostain syystä. Ja tonne merkattiin toi viewpointti. Sinne vaan! Niitä on suhteellisen ärsyttävää, kun tää niinku Xboxin kovalevy on sellaisessa tilassa mulla tällä hetkellä, että niinku kun mä haluan asentaa aina sen peli, mitä mä silläkin hetkellä pelaan silleen, niin mun piti... No nyt mä en Vesperiaan vähän aikaa pelaa, niin mun piti nyt sitten kun haluan nelosen asentelin, niin mun piti poistaa se Vesperiaan asennus. Talletukset ei siis häviä mihinkään, mutta ne latausajat on lyhyemmät silloin, jos sen tallentaa tähän kovalevylle. Niin... Ja mä halusin kuitenkin asentaa tän Assassin's Creed 2, koska mä en halua, että nää läpipeluun latausruudut kestää ihan helvetin kauaa. Ja sitten se on tuossa ulkopuolella. Ja kuitenkin tää on 60 gigan kovalevy, joka siihen aikaan tää boksi maksoi, kun mä hommasin tänne joku 270. Ja nyt tällä hetkellä sen uuden boksi on se joku 240 gigan kovalevy ja muutenkin niinku parempi. Ja enemmän ominaisuuksia sun muuta kisseliä, niin se maksaa paljon vähemmän. Tavallaan vähän hölmää, mutta ei voi mitään. Koska, no, jos mä olisin ostanut boksin vasta nytten, niin no mä en olisi pelaamaan mitään pelejä. Et sinänsä turha ajatella tollasta. Höp! Valkoinen hepo tällä kertaa. Itse menin. Assassin's Creed 1 aina mustalla ratsulla. Koska, no niitä oli vissiin eniten. No onkohan tää jossain hiton halkovajassa tää viimeinen Codex Page, jotka on minä alan tosi tärkeitä juttuja, ja tosta oli tosi tärkeä hypätä. Tää on ihan, tää on joku halkovaja, niin mä just sanoin. Höp!
sen kun menette kunnon powerslidein siihen, mä menen tästä. Ah, se ei ollut ees tuo majassa, vaan se on heitto tässä pihalla. Ei tässä ole mitään järkeä. Increase your maximum health. Ai, no niin, selvä homma. Nyt vähän pyöritellään. Mitäs sitten? Voinkohan, pitääkö mun mennä käymään ekaan tuolla? Niinku ton Marion luona taas. Niinku ilmoittamassa, että me saattiin noin pageit, vai pitääkö mun lähteä nytte? Go check on Claudia, joo. Eli seuraavaksi me lähdetään nyt vissiin kääntämään noita Codex pageja. Joo, no, Da Vinci avulla. Sinne. Aha. Heppa ei saa tulla. Mitä helvettiä? Mä yrittänyt tulla tähän kyytiin. No niin. Että oikeesti kun ajattelin, menin vahingossa hevosen selkään. Että otat siitä kiinni ja ponnistat jonkun pari metriä sinne ja kyytiin ja asettanut siihen mukavasti. Tein sen vahingossa. Mietitty kaikissa sotapeleissä. Heitin vahingossa granaatin. Ja tähtäsin aseella vahingossa. Mitä ihmettä, miten oikeesti tehdään vahingossa jotain tollasta? Terve vaan! Our uncle is un monstro. This is outrageous. Sitten tulee joku kirjanpitäjä näköjään. Voi jumalauta oikeesti. Ei, pakottaa minut hommiin. Voi oikeesti hiljaa, sä pysyt hengissä, kun sä oot töissä. Since someone decided we're going to stay here, Tio Mario suggested we try and find the money to repair the villa. Problem is, there isn't any. I bet I can bring in some money. Oh, great. More work for me. Well, benissimo. If you start paying for improvements to the town, I'll keep track of them in this book. Okay. And since I have nothing better to do, I'll also make note of any objects you bring in from the outside. If you actually get this place up and running, travelers might visit and spend money. Although I doubt anyone will want to come this far out of the city. But if they do, I'll keep the money we make in this chest. You're going to have to show up to take it to the bank yourself. Because when it gets full, I'm just going to take the extra cash for myself. Capito? Deal. Vittu, me pelastettiin ton henki. Rupeet sä nyt vittuilemaan. Mun ei tätkä vissi yhtään rahaa. Summary. Eli tällä me voidaan tehdä rahaa näköjään täällä kaupungilla. Elikkä tulee 20 minuutista 200. Renovation. Okei, shops. Voinko mä niinku tehdä mitään tällä hetkellä? Deposit system, maximum chest capacity. Okei, täytyy muistaa käydä täällä. Armor of Altair. Sehän kuulostaa aika helvetin siistiltä. Mihin mä voin laittaa rahaa? Jos on ehkä vaan tommonen summaru juttu. No joo, ihan sama se tällä hetkellä. Mun pitää kerää kuitenkin lisää rahaa. Buongiorno. Is there something wrong? Ser Mario hired me to deal with this mess, but I'm an architetto, not a miracle worker. Without money, I can't fix any of these buildings. Ah, no niin. Someone brought you money. Then we'd be in business. You must be Serezio. Am I right? Kyllä, minä olen Serezio. I like this architetto. He gets very observant when he can smell mud. If you want to fix up this town, I'm going to need it. I have a price list here for new shops and renovations. Just bring me gold, make a choice, and I'll begin at once. If I can do to a shop, you, as the landlord, can purchase goods there at lower rates. If you invest more money in the shop, you get an even greater discount. As for renovations, well, you'll be bringing the town and villa back to life. As Ser Mario tells me, that was very important to your great-great-grandfather. Plus, when you buy shops and renovations, you'll be increasing the number of people who visit, causing your income to increase. So, let's take a look, shall we? Joo, kuulostaa aika hyvältä, eiköhän laita kyynyt tulille. Mulla on 2 000, nyt ostetaan äkkiä jotain. Sales painting, renovating the Sofin Increase City value. Renovating the bank will greatly increase.
Joo, eiköhän pankkia vähän isommaksi. Tuolla on käsimies. Joo. Mä en näköjään kertaakaan päivittänyt täällä mitään. Täydellistä. Kaivosjuttuja ja... Okei. Okay. No nyt meillä on rahaa muuvia. Niin mä etsin lähtenyt tästä niinku seikkailemaan ja keräämään kyhnyä. Ja seuraavaksi pitää mennä aivan... Käydä skurkkaamassa. Unkel Mario! Mitä kuuluu? Ezio, my boy. I think it's time I showed you something. Tää on ihan varmaan joku salamesta. Ylläri! Jätkä seisoo kirjahyllyn edessä ja sanoo, että joku ylläri tarjoaa. Se ei voi olla mikään muu kuin salamesta kirjahyllyn takana. It's me, Harry Potter! Joo. Nyt loppu. Nyt mentiin. Sä oot mitään salaisuuksia näitä, me kattoo ne ite. Oh yeah. Mitäs? Täällä on tarjolla. Mitä ihmettä. Kun on assassin mesta. Voiks mä jotenkin painaa näistä? Eagle Vision. Aika hieno näköinen. Onks sulla jotain kerrottavaa näistä? Toivottavasti ei, mä jaksa sitä hirveästi kuunnella, kun mä haluan päästä murhailemaan. Mä niin oskos jotain, piti mennä tuohon vielä. It was built by my great-grandfather to honor the memory of the Assassin Order and protect its secrets. Look around. No niin. These are the assassins who guarded the freedom of humanity. Altair on siellä keskimmäisen näköjään. And this is the armor of Altair. Oi helvetti, näyttää episodeilta toi. Altair's life, but his armor is light and very strong. I give it to you, but I don't know how to retrieve. Voi helvetti. My great-grandfather told me. Sä kun jyrät on seinän paskas. Till all its protectors were made whole. I heard rumors of crypts located throughout Italia. Hidden tombs filled with treasure. Ai, kuulostaa aika hyvää. Centuries ago. Maybe they have something to do with it. In my younger days, I sought the six myself with no success. Perhaps you will have better luck. Jos se niinku kävi niissä kaikissa, mutta se ei löytänyt mitään. Niin miten me nyt sit löydetään? Okei. Mitä varten Eziolla pitää saada Altairen armoria, että niinku synchronization on täynnä YKK 10 HP:ta tällä hetkellä. Eiku 9, en mä osaa laskea näköjään. Workshop. Ei oo massi. Voi voi. Sit menti. Boom boom. Yhtäkkiä vaan tämmöis vihreäks tää. Jäin jumiin. Ja sitten lähetään. Vissiin menee täältä. Koska meidän piti mennä jotain niitä juttuja kääntämään. Joo. Näyttäis me vähän ulospäin tämä reitti. Voitais pamauttaa vielä hevonen tästä tulille. Siinä ei ole heppaa. Näyttihän ne tuossa ollut. Ja tällä kertaa näkään ruskea. Ja kääntyy eri puolelta kuin mä halusin. Ihan epäreilu hevonen. Miksi käynyt väärät puolet? Ei vittu, mä muuten menen väärään mestaan. Tosi hieno näköistä tää kyllä. Mä kyllä ite niinku, mä oon ratsastanut pari kertaa, mutta en mä kyllä tykkää sitä yhtään. Enkä silleen pahemmin hevosistakaan. Mun tädillä on tosi iso ratsastustalli. Mut yksi Suomen suurimmista, mut ei itteeni kiitosta. Mä oon niille ton... Tän ratsastusfirman logon mä oon suunnitellu, hahaa, suunnittelin sen viime vuonna. Täydellistä. En tiedä missä kaikkea sitä käytetään, ainakin jossain niiden tuotteissa. Mut en mä tiedä, jos siellä on jotkut nettisivut, niin en osaa sanoa, että onko se siellä vai ei. Mutta, nyt ois näköjään taas Fiorentina. On se mennyt niinku pari vuotta eteenpäin nyt. 1-4, no niin. Tää Hensetin johto tulee vähän ilkeästi tällä hetkellä. Ei voi mitään. Aivan, me ollaan saman tien tässä. Erittäin hyvä. Interact tässä vähän tän oven kanssa.
Terve vaan. Ezio, you are still alive. Vähän näyttää sieltä. Look at this place. The past 2 years have been kind to you. Yeah. But you are not the same at all, are you? I was hoping you might be able to help me with something. Anything. Jossain vaiheessa meni 2 vuotta. Mielenkiintoista. You found another one. How exciting. This one is tricky to break. Mistä tietää suora? Clever in its use of ancient languages. Maybe if tämä on aika vaikea. Sitten seuraavassa lauseessa keksii sen. Voi helvetti. Manual of sorts for different assassination techniques. May I see it? Wait, what's that? Että mä haluan sen, että voi hyppää jengin niskaa ja tappaa ne siellä hidden bladeilla. What to make of all this? Of course. Ensin se sanoi, että me ei niinku saada auttaa sitä jotakin kysyä meiltä jotain. Take it. I'll have my assistant set up some dummies for you to practice with. Hey, Vincenzo! Vincente! Practice. Okei, saattis jotain uusia infoja. Ei vittu, jos... Ei kai siinä ollut hevonen. Practice assassination techniques. Okei, ei sentään, huh. Jes, nyt mä pitää laittaa siistiin. Yes. Joo, just näitä mä halusin. Kyllä! Samanteen opittiin, kun kysyin. Supertäydellistä. Kuka ihmettelee, kun me täällä murhaillaan. Ai ai ai, sinne meni! Voidaan tehdä tollanen temppu. Sitten yläkertaan. Tätä mä yritin tehdä silloin sille paskeiselle. Haha, sinne meni! Mutta me ei onnistuttu. Assassinate high and low. Ja nyt me pitää vissiin kiivetä. Toivottavasti. Sit se on just se, mitä mä oon halunnut. Elikkä voi hyppää niskaan ja assassinoida. Hitto mä haluun sen, hitto mä haluun sen. Ai se onkin tosta. Höp! Press act. Yes! Just tää! Sinne meni! Nyt tästä niinku tuli taas niinku monta miljoonaa kertaa eeppisempää. Noita mä oon yrittänyt tehdä jo pari kertaa. Yritin jo ykkösessä, mutta sit mä tajusinkin, että sitä ei pysty tekemään, kun mä pari kertaa feilasin sen silleen, että tipui jonkun hiton väkijoukon keskelle ja kaikki päätti ruveta hakkaamaan mua. Mitäs sä oot tehnyt? No problem. There's someone I need to see while I'm here. I cannot approach him publicly. Would you know a way? La Volpe. Tu nähdä ketä? A fox. Capisco. But do you know where a fox might roam? Mitä ihmettä? Perhaps near the mercato, where the thieves dwell. Sta attento, amico. Okei. Okay. Jos pitää arvata, niin se on varmaan se ihmeen bordellimuija, joka silloin opetti meitä varastaa kyhnyä. Veikkaisin, kun piti käyttää jotain tommoset salanimeä. Mutta nyt lähdetäänkin kiipeilemään tähän torniin. Air assassination skill. Yes, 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 yes. Hiding spot skill. Learned. Second hitten. Mitä helvetti, jos me 2 niitä nyt? Aha. Että molempia käsi. Toivottavasti. Oi hitto, kylmät väreet. Mitä helvetti? Superkuumotus. Ja sinne meni. Vartijoita ei tässä ainakaan ihan superlähellä. Joten... Ei helveti. Voi just saattaa 2 jätkää kerrallaan. Ihan mieletöntä. Oi paskavartija. Paskavartija. Mä voin kiivetä tässä vaiheessa tänne. Hyppä! Kyllä. Toi neuvoo mulle Leap of Faithia. Ah, hitto, tää mersaari äijä täällä katolla. Mä säikän jo hetki, et voi vittu! Okei, mulla ei ollut Throwing Knife. No voi vittu, rupeet näitä jotain hälyty. Haista paska. Nyt mun jätti tuohon kusetuslaatikko taas. Mä muistin, et mulla olis ollut Throwing Knife tossa vasemmalla, niin se ykkösessä oli. Mut jos vissi jotenkin... Jos mä valkkaan ne, niin mihin ne menee nytte? Täh!
Mä en pysty niinku lukitsemaan niitä mitenkään. En mä oon nyt ihan kyllä varma, miten tää homma toimii. Koska tässä on aina oletukseen Hidden Bladen nyrkit ja miekka. Ja jos mä laitan siihen jonkun muun, niin se pysyy sen aikaa, kunnes mä vaihan aseen. Sitten se taas menee silleen, että mä en saa pitää sitä, minkä mä laitoin. Täytyy toivoa, että mä keksin, että miten se korjataan. Tai sitten siihen ei ole ratkaisu, tai sitten ratkeaa myöhemmin. The Fox. En mä voisin oikeastaan mennä tähän. Hold to get gold. Okei, ilmeisesti se onkin joku, joka pitää tappaa. Ei se ollutkaan se. Se ihmeen muija. Missäs tää näkyy? Tuo näkyy vartioita. Onks me oikealla alueella vielä ollaan? Joo. Siellä mä voisin oikeastaan mennä tänne. Mä tulen teille. Se on tuolla. Morjes vartijat. Mitä kuuluu? Laitetaan se Hidden Blade tähän tarjolle. Aha. Äänikö se menee vai mitä hittoa se teki? Oi vittu se! I don't have your money! Tää on vittu paskapölli meidän rahat. Nyt riittää. Mä käytin vielä kaikille sen kaikki. Nyt riittää oikeesti. Nyt sä kuolet. Ai sitä paska. Oh! Ei ku aha, miten sä saanut tappaa? Mä luulin, että se pitää tappaa. Ei sitten. No voi helvettiläinen. Agile Guards. Ei tuolla niinku erikseen palkattu jotain Cooper-miehiä tonne. Ei mitään, taklata! Niin on me... vittu, nyt vauhti! Yes! Saatana! Vittu, nyt oikeesti. Ei vittu, mä löin vaan jostain trupaduurin miestä. Nyt vittu, en mä vartioin halua tähtää. Nyt jumalauta. Now where is the fun in that? Ei! Vitu jätkä. En halua targettaa noihin vartioihin. Et oho muihin vaan. Yes! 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 Hoista paska! Että mä haluun grabbaa sen. Nyt helvetti, nyt riittää tää toiminta. Oh yes, no, nyt se kävi. Näin se toimii. I have no interest in hurting you. So give me back my money and we'll call it even. Mitä varten se oli merkattu sellainen, että se on murhakohteeksi? Who are you? They call me many things. Murderer, tagliagole. La Volpe. But you may call me La Volpe. At your service, Messer Ezio. Mitä vittua, saatan oma puolellaan. How do you know my name? It is my business to know everything in this city. Sää hirveä. Tää tää Sauli Niinistöltä vähän. Huhhuh. Nyt on... nyt hämmentää. Ei hitto, en mä enää pysty näkemään sitä enää mitenkään muuta. A caravan just arrived from Roma. A secret meeting at sunset tonight. You can learn something of Francesco's way. Do you know where it is to be held? Ma certo. Let me know when you are ready. And we'll go. Yhtäkkiä jotain random oma puolella ja se jätketään. Here is your money. Joo. Tää piti pölliä mun massit. Mä sain vähän ekstra vielä.